Se kun näistä viimeisenä voittaa tän 2000 euron sähköpotkulaudan. Täällä on pojilla ihan hullut sähköpotkulaudat tänään käytössä. Löytyy 1500 euron laitetta, 1500 euron laitetta ja 300 euron ihan järkyttävän näköistä laitetta. Joo, miksi on tämmönen ihan hirveä laite? Ei oo valinnanvaraa. Haluaisitte nyt tän videon ajaksi lainaa kuitenkin ton paremman laitteen tosta? Natsais jää huolella. Ja siinä tapauksessa eiköhän me heitä äijälle toi parempi laite lainaa. Nyt näyttää vähän paremmalta, eiks jää? Eli se, joka ajaa viimeisenä voittaa ton keskimmäisen 2000 euron Naimot sähköpotkulaudan. No nyt on vihdoin pojilla myös kypärät päässä. Paitsi yhdellä äijällä, missä sun kypärä oikein on? En mä tarvi. Oot sä ihan varma, että sä tarvii kypärää? Suomen lain mukaan ei tarvi käyttää. Alright, mä en voi pakottaa häntä. Mut älkää missään nimessä ottako hänestä mallia. Mut joka tapauksessa meillä ei enää aikaa odottaa. Se, joka teistä ajaa viimeisenä voittaa ton keskimmäisen sähköpotkulaudan. Peli alkaa nyt. Saatte mennä. Te voidaan miettiä, että mitä mä oikein meinaan kuvata tän, niin mulla on tosiaan siis itselläni yksipyöräinen, jonka selkään me hypätään nyt. Mä siis toimin tässä pelissä tuomarina ja noin 3 jantteria ajaa niitten sähköpotkulaudoilla koko ajan. Jos ne putoaa sekuntiksikin niitten sähköpotkulaudan kyydistä, niin silloin ne on out tästä kisasta ja putoaa pelistä kokonaan pois. Ja se, joka ajaa viimeisenä, voittaa luonnollisesti itselleen tän sähköpotkulaudan. Onko se vaan laite? On, toimii tosi hyvin. Mä en suinkaan ite käyttänyt 2000 euroa tuohon laitteeseen, vaan Naimbot on sponsoroinut tämän videon. Kiitos siitä Naimbotille. Eli tästä löytyy Naimbotin uusi GT1E sähköpotkulauta ja tää on tosiaan tän vuoden uusi malli. Tää on ihan sairaan jämäkä ja vakaa ajettava. Mä oon ajanut tällainen 2 kuukautta ja on ollut oikeesti paras sähköpotkulauta, mitä mulla on ollut ikinä. Tää voi laittaa vaihteen, Spark, Eco, Sport, Race. Sitten tossa on töötti, kokeillaan. Oi vitsi, miten kova ääni. Nyt tota ei kannata käyttää ainakaan mun kodin läheisyydessä. Ei mitään, lähdetään sitten testaa, että miltä tää laite oikein tuntuu ajossa. Race mode päällä. Tää kiihtyy ihan hullulla tavalla. Tosta kaasut pohjaan ja... Missä mun kypärä? Älkää lapset ikinä ajako ilman kypärää. Kalloinen halki. Tää kiihtyy kyllä kuin mikäkin raketti. Jouset takuulla markkinoiden parasta luokkaa. Tää ei Ferrari tai Lamborghini, vaan tää on Naimbot GT1E. Huomion arvostaa muuten se, että tää on katulaillinen, eli tää menee 25 km tunnissa huolimatta tän järeästä koosta. Tää laite menee siis tän kisan voittajalle. Onnea Joonalle, Sampalle ja Miikalle. Nyt takas videoon. Noniin pojat, eiköhän lähetä. Mä tuun pitkin videota kehittelemään kaikenlaisia erilaisia rangaistuksia ja haasteita, jotka näiden sähköpotkulautailijoiden pitää suorittaa. Jos ne ei suorita, ne putoaa suoraan pelistä pois. Tai jos ne feilaa suorituksen, ne putoaa myös silloin pois. Ja lähdetään tsekkaamaan millaisia rangaistuksia ja haasteita mä oikein pystyn kehittelemään. Okei, nyt tultiin pelipaikoille. Pojat, mulla olisi eka haaste teille. Päivän eka haaste. Ois, et pitää ajaa tää ylämäki kokonaan ylös. Ei oo muuta mikään easy. Okei, täältä lähdetään ylös. Iisisti, iisisti, iisisti. Oi. Oli helppo. Ihan sairas suoritus. Lähteeks Miika suorittaa? Täältä lähetään. Mitä ihmettä, mä en pysy mitenkään mukana. Roidi ei liikaa säästellä. Alright, sit ois vielä Sampan vuoro. Nyt ei lähdetä muuten millään erityisillä vauhdeilla, mutta tuplamoottorit vaan vetää. Iisiä. Ai niin, tän videon mittainen haaste tulee koko ajan vaikeentumaan, joten kannattaa katsoa ihan loppuun asti. Ja ylipäätään haluat tietää, kuka voittaa sen Naimbotin hullun sähköpotkulaudan. Oliks vaikea haaste? Ei ollut vaikea. Kiitos, aika hyvin. Tästä löytyy 1 moottori. Piikkitehoa löytyy sieltäkin enemmän, nimittäin 3000, mikä on ihan hullu määrä. Paljon tehoa sun laitteesta löytyy kappale? Tää on 14-sylinterinen V12 moottori. Noni, seuraavan haasteen aika. Tästä tulee vaikeeta. Putoisiko nyt jo joku näistä äijistä pois? Tän haasteen idea on, että tämmösen systeemin läpi pitää ajaa joko tästä välistä tai tästä välistä. Tässä on siis tämmönen tommonen juttu ja sitten on myös toinen tämmönen. Ja sitten on myös tosi kapea ylipäätään tästä. Niin tää ei oo mun mielestä mikään helppo homma päästä läpi. Kuka tästä haluaa lähteä suorittamaan ekana? Mä voisin vetää täältä. Okei, Miika lähtee vetää. Ei oo välissä kummassa suunnassa vetää. Täältä vai tuolta? Nyt näyttää vähän ylimeninen ratkaisu kyllä mun mielestä, mutta olis vaikea. Vähän kuumutti alkuun. Seuraava suoritus vaan sit, katsotaan meneekö. Ei ollenkaan hassumpi. Samppa vielä ois äijä jälleen, et voi enää pitkittää tätä. Anna mennä. Wop. Nää on ihan liian helppoja näille jätkille. Nää on ihan sairaan taitavia. Ai niin, ja mä päätin, että mä en enää lähde näihin haasteleikkeihin mukaan meinaan. Viimeksi kun mä olin, kuvattiin Robben kanssa kumpia ajaa pidempään. Annettiin vuorotellen toisillemme haasteita, niin mulle kävi tälleen. Aija, oo se kunnossa! Tää on meidän seuraava haaste. Äijät, teidän pitää ajaa tää kohta ylös, niin te ootte suorittanut teidän haasteen. Tuleeks äijä suoraan? Tää on tarvii oikeesti tehoja. Just. Naimbotis ainakin riitti tehot. Samppa seuraavaksi. Anna mennä.
Droidin eturengas oli koko ton matkan, mut easy silti. Vielä olisi Miika jäljellä. Mä en tiedä miksi Miika on aina vika näissä haasteissa. Come on, man! That's too easy! Siis Miika on kyllä niin taitava näiden potkulautojen kanssa. Toikin näytti jotenkin niin luonnolliselta. Seuraava haastetta kohti. Täällä joku painaa pyykästä kun maskara. Ja seuraava kaveri osti potkulaudan, mutta ei silti jaksa seistä siitä. Samppa, mikä on sun ennuste tämän päivän voittajasta? Kuka vie tänään homma? Musta tuntuu, että Miika on aika vahvoilla tänään. Se on totta, Miikalta tänään aika vakuuttavaa, mutta yksikin moka muistakaa, niin se on saman tien pelistä out. Se tekee tästä kisasta todella jännittävän. Kilpailijan pitää niiden omalla sähköpotkulaudalla ajaa eteenpäin, sen jälkeen ajaa pikkusen taaksepäin, meinaan itse itekin kuolla, mutta ajaa eteenpäin, sit vähän taaksepäin, niin sit taas eteenpäin niiden sähköpotkulaudalla. Lähteekö Samppa esimerkiksi suorittamaan tätä skavaa aikana? Katsotaan taaksepäin ja se riittää mun mielestä. Ei mitään seuraavaa suorittajaa. Noniin, anna mennä. Ja taaksepäin vähän pikku nykäsy. Vanha mestari. Miten nää kaikki on helppoa sulle? Noniin, sit toisaalta Joonan vuoro. Tuolla on alamäki. Käydään koittaa sitä. Ei vitsi, Joona keksi kyllä lifehackin, miten tää homma ratkaistaan. Tsekataan onnistuuko. No. Onko se... Nope. Yes sir, yes sir. Ja sieltä helppoa ja kivaa. Alright boys, mulla olisi seuraava haaste teille. Kiipeä tämmönen hirveä mäki tästä ylös. Tää on oikeesti ihan sairaan jyrkkä. Okei, eli Miika lähtee ilmeisesti suorittamaan ekana. Emo tiukka, mut kyllähän se meni. Oliks paha? Kyllä se aika paljon rupes sutimaan siinä lopussa. Samppa vissiin seuraavana. Tsekataan pääseekö Samppa tätä. On kyllä smoothia suorituksia kerta toisen jälkeen. No orassit sähköpotkulaudut on kyllä oikeesti vissiin aika hyviä laitteita. Ja sit ois vielä Joona. Yhtä paljon tehoa löytyy, mutta pelkkä takamoottori. Tsekataan onko se kriittinen tässä. Mitä? Joona on out! Äijä, laite on kyllä laadukas, mutta tällaisessa metsäreitissä ei ehkä ollut mikään ihan ideaaleinen. Jep. Tää on kaupunkia jo. Eli ensimmäinen kilpailija on siis tippunut. Eli Joonalle ei ainakaan tuonut potkulautaa. Saat jatkaa ajamista siellä sun vanhalla. Vähän harmittaa kyllä. Meillä on kuitenkin 2 hyvää kilpailijaa vielä jäljellä ja lähdetään tsekkaamaan, kumpi heistä vie pääpotin eli 2000 € sähköpotkulaudan. Hei finalistit, haluatteko te kuulla illan seuraava haaste? Seuraava haaste on, että pitää ajaa 5 metriä keulien. Eli tosiaan matka, mikä tänään pitää mennä, on tästä kaivolta tänne sähkö 1-pyöräiselle. Tää matka on noin 5 metriä. Tsekataan jääks tää illan viimeiseksi haasteeksi vai onnistuuks molemmat tai ei kumpikaan tässä haasteessa. Et sekin on tietty mahdollista. Mutta ei mitään. Mun puolesta voidaan lähteä suorittaa. No niin, 1 pyörähdys vielä ja se on sit meno. Katsotaan jääks tää Miikan viimeiseksi suoritukseksi tässä skavassa. Anna mennä. Ai, nyt ei ihan natsannut tänään. Oi. Suorituksen alku näytti lupaavalta, mutta ei ihan maaliasta siis päästy. Mut ei mitään. Tää ei vielä tarvitse kuitenkaan onneksi häviöä. Meillä on vielä Samppa täällä, jonka pitäisi onnistua suorituksessaan. Jos Samppa feilaa, kisa jatkuu, mutta jos Samppa onnistuu, niin Samppa nappaa itselleen tän sähköpotkulaudan. Ei mitään, mun puolesta saat lähteä suorittaa saman tien kun tuntuu. Ja vielä vika pyörähdys ja sit Samppa varmaan lähtee menemään. Nappaako Samppa itselleen? 2 Äijä nappas, onnittelut. yes. Mitä ihmettä? Samppa nappasi itselleen 2000 € sähköpotkulaudan. Pitääkö sanoa, että noi keulot oli ihan sairaat? Äijä, nyt oikeesti isot onnittelut. Kiitos paljon. Sieltä tulee Sampan voitto, eli 2000 € sähköpotkulauta. Kiitos erittäin paljon videon katsomisesta. Muista myös tykkää ja tilaa kanava. Niissä saat tällaisia menopelejä niin paljon kuin sä haluat. Se on moi!